tullut esille, että voitaisiin puhua vähän veroista ja miten ne niin kuin määräytyy. Ja nyt tähän Exceliin hain tuolta verottajien sivuilta tuloveroasteikon ja se on tämä vahvistettu pykälä tässä tai siis vahvistettu lihavoitu osuus. Se lähtee nollasta ja tuo eka pykälä ja on tonne 21 200. Sitten tässä on veroalarajan kohdalla, mikä on 0, koska se lähtee nollasta. Ja ylittävän osan vero on 12,64. Ja sitten joku katsoo, että tämä 21 200-31 500 pykälä, niin tänne onkin tullut nyt tähän sitten tämä 22 679,68 euroa. Ja sitä yliltävältä osalta 19 ja ihmettelee, että mikä tämä tämmöinen on. No, tämä alarajan kohdalla oleva vero on tämän edellisen pykälän maksimivero tuolla prosentilla. Ja me voidaan se tähän selvittääkin ihan nopsaan, että otetaan tuosta toi 21 200, kerrotaan se tuolla 0,1264, niin siitä tulee toi sama luku mikä tossa on. Että siitä tulee toi alaraja. No, mä oon tähän nyt kattonut tommosen hatusta heitetyn 28 500 euroa tuloa tai palkkaa ihan kuinka vaan. Ja sitten me tiedetään, itse asiassa siirretään se tuohon. No, en tiedä miksikä se nyt on. Jotta me pystytään laskemaan tälle veroa, niin me tarvitaan tähän tämä summa, mistä me tiedetään se vero. Ja se on tolle 21 200, tämä 2600. Niin se me niin kuin tiedetään, että siitä summasta joutuu maksaa vähintään ton verran veroa. Ja sitten kun meillä jää vielä, me ei tiedetä mikä on 28 000 vero, niin meidän täytyy selvittää paljonko tuosta jää, mikä me niin kuin jo tiedetään, sitä verotettavaa tuloa. Sitten jää tommonen, kun mä tuossa olen laskenut, voidaan se itse asiassa muuttaa, nyt kun tuossa on toi ylhäällä, niin tollaikin on se sama, 7300. Ja meidän täytyisi sille nyt sitten laskea se vero, mikä on tuossa, mutta me voidaan kaiketi ottaa se myös tostakin. Tulee sama tulos. On vähän hankalassa, mutta no, tää on nyt tämmöstä, kun Excel on tämmönen. Mutta tosiaan siinä on toi 1387 toi vero, mikä joudutaan maksamaan tuosta 7300 eurosta. Ja sitten kun ne lasketaan yhteen, niin kuin tossa on, noin 2, niin siitä tulee 4066 euroa ja 68 senttiä, mitä me maksetaan veroa tästä. Ja sitten tässä mä oon jakanut sen 4066
tuolla 28 000. Sitten tulee tuommoinen 14,27. Ja tämä 14,27 on nyt sitten se veroprosentti, mikä lukisi tämmöisen henkilön, jonka vuositulo on toi, ilman mitään vähennyksiä, niin verokortissa lukisi tommonen prosentti. Tämä nyt on tämmöinen karkea, koska tämä ei tosiaan huomioi yhtään mitään vähennyksiä. Melko varmasti tähän tulee kaikilla jotain vähennettävää. Mutta tämä tosiaan, tällä ei se menee, että mikä on toi se jokaisen henkilökohtainen veroprosentti, niin millain verottaja sen laskee. Se käyttää näitä pykäliä hyväkseensä tällä, että tämä nyt ei ole ihan yksinkertainen asia, kun se täytyy tollain mennä, mutta tämä on tämä ja tätä tarkoittaa se progressiivinen verotus, tätä pykälämallia tässä. Ja mä oon sitä itse aina vähän ihmetellyt, kun sanotaan, että nousee vero seuraavaan pykälään, niin sitten käy niin, että menettääkin rahaa. Vaikka eihän se niin ole, kun me tässä justiinsa käytiin läpi, että jos sun veros nousee tästä pykälästä esimerkiksi tähän seuraavaan, niin sä oot tossa 31 500 euroa, sä oot maksanut ton 4 636 euroa veroa. Ja siitä ylittävästä eurosta sä maksat sitten sen 30,25%. Niin eihän se nyt meinaa, se näkee tästä heti, että ei se mene niin, että se vero nousee. Kun sitten se lasketaan tänne, että mikä se olisi. Me voidaan se itse asiassa katsoa ihan näinkin, että jos me lisätään nyt tuohon, painetaan nyt mieleen tuosta 4000, jos me lisätään tähän nyt 1 euro, mitä tapahtuu? Itse jo unohdin, mikä se edellinen oli. 4066,68. Itse asiassa mehän voidaan tehdä se tälläkin. Paitsi että nyt se keksi tohon jostain alentaa No niin, nyt se on. Lisätään tohon euro. Niin sä maksat siitä eurosta 19 senttiä veroa. Mikä kun se tulee tänne, niin eihän siinä nyt sitten sillä käy, että sulla jäisi niin kuin vähemmän rahaa käteen, vaan no siitä eurosta jää vähemmän kuin edellisestä eurosta, mutta siis palkasta ei silti jää yhtään sen vähempää käteen. Tässä on sinänsä vähän harhaanjohtava puhua siitä. Mutta tämmöstä on tää. Ja itse asiassa voisi katsoa, että paljonko tarvitsee muuttaa, että toi prosentti muuttuu. Kokeillaan heittää siihen vaikka sitten 10 euroa. Sekään ei vielä riitä. Olisi ollut hassua, jos olisi riittänyt, mutta jos pistetään sinne 100 euroa. No niin, 100 euroa riitti jo muuttaa prosenttia. Heitetään sitten jotain siitä väliltä. 50. 50 on muuttanut jo prosentilla veroprosenttia.
edelleenkin kokonaisvero nousi 10. Mitäs tästä nyt sitten tulee oikein? Mitä sit saisi tehdä se tänne? Toi miinus toi. Sitten kun vedetään se tohon. Niin tosta päästään siihen tulokseen, että sä oot tienannut 50 enemmän. Se on nostanut sun veroprosenttia prosentin. Ja sä oot tienannut 40,5 euroa. Elikkä siitä on mennyt sitten 9,5 euroa veroa tuosta 50. Edelleenkään sä et ole jäänyt niin kuin tappiolle siitä, vaikka veroprosenttikin nousi. Tää on tämmöstä jännää ja mielenkiintoista, ja mä ainakin itse tykkään tätä Excelillä pyörittää, että tästä selviää kaikennäköistä hauskaa sitten, kun siihen rupeisi pistään omilla tiedoillansa kaikkia, että mitä siinä on vähennyksiä ja muita. Jos haluaa vaikka selvittää, että mikä on joku maksimi esimerkiksi, että jos sais maksimi kotitalousvähennykset tai joku muut, että mitenkä se vaikuttaa, niin sen pystyisi tästä nyt sitten kanssa selvittelee. Mutta tällä menee tää progressiivisuus. Ja silleen. Toivottavasti tästä oli jollekin jotain iloa tai hyötyä, että nyt selvitettiin tässä tämmöisessä hyvässä hengessä, että mistä veroprosentti tulee ja mitenkä tulot siihen vaikuttaa. Ei mitään kuin illan jatkoja.